Heissan taas. Tässä astrologi Johanna Karpov ihmettelemässä maailmanmenoa syklisen ajan näkökulmasta. Eli taas olisi tässä uusi video tulossa. Ja nyt mä ihan ensimmäisenä jaan sulle nämä mun slaidit, mitä mä oon täällä puuhastellut tehnyt. Eli tästä lähtee tämä tämä video. Eli katselin erilaisia valtiosopimuksia vuodelta pitkältä ajalta, mutta nämä valtiosopimukset, nämä palautuu tähän vuoteen 23-28, eli 5 vuoden pätkä erilaisia valtiosopimuksia, mitä mahdollisesti nyt tässä hetkessä sitten valtiot tulee sopimaan keskenään. Ja ihan ensimmäisenä täällä vähän siitä, että mitä mä ylipäätään niin kuin teen ja miten mä tätä sykliä sitten olen opiskellut ja miten sen löytänyt ja mikä se ylipäätään on yksinkertaisuudessaan faktatiedon uudelleenjärjestelyä tietyn struktuurin mukaisesti. Ja nythän tämä tietty struktuuri on tämä 27 vuotta noin. Ja siihen mä toki kerään kaikenlaista tietoa. Nyt tässä on valtiosopimukset kysymyksessä. Mun lähde on Wikipedia. Ja jos Wikipediassa on joku virhe, silloin on myös mun näissä slideissa ja palautumispäivämäärissä virhe. Ja en nyt niitä ole sitten sen kummemmin lähtenyt tarkistaa, onko ne näin vai eikö ne ole. Eli siinä mielessä voi olla, että tämä video on väärin tehty, mutta ei siksi, että minä olisin sen virheen tehnyt siellä, vaan että Wikipediassa voi olla sit väärää tietoa. Tähän esitykseen mä olen kerännyt yli 30 erilaista sopimusta, ja se mikä näille on yhteistä on, että nämä on valtioiden välisiä sopimuksia. Miksi? Koska maailma on tällaisessa kohdassa, että valtioiden pitäisi tehdä sopimuksia, mutta nämä valtiot ei varmaan siihen kykene ainakaan vielä, ainakaan siitä johtuen, mitä syklinen aika antaa ehkä vähän sen ennakkotietoa. Eli täällä on erilaisia rauhansopimuksia, liittoumia, muita, mitä nyt kauppasopimuksia voi sit valtio tehdä. Ja tämä aikajakso, eli tämä noin reilu 5 vuotta tai 5 vuotta, niin se on noin 1/5 syklistä. Eli ei todellakaan siis edusta koko 27 vuoden sykliä, vaan noin 20% suurin piirtein. Ja nämä sopimukset edustaa sitä, että me voidaan jollain tavalla ennustaa, mitä on tulossa. Ja sitten toki on joutunut luomaan uudenlaisia sanoja, koska ei ole olemassa kaikkia niitä sanoja, mitä mä tähän tarvisin. Niin esimerkiksi intersynkronismi tarkoittaa sitä, suurin osa varmaan katselijoista tietää, mitä tarkoittaa synkronismi. Eli 2 asiaa tapahtuu samanaikaisesti, vaikka niillä ei ole minkäänlaista syy-seuraussuhdetta. Eli puhutaan kausaalisuhteista, on ensin tuli ja sen jälkeen on savu. Eli ei voi olla savua ilman tulta. Mutta sitten on myös tällaisia teleologisia suhteita, eli kun me halutaan jotain, vaikka valmistuu johonkin ammattiin, niin tehdään valintoja, semmoisia valintoja, että sitten joskus tulevaisuudessa me ollaan valmistuttu tiettyyn ammattiin. Eli tässä tarkoittaa, nämä on vastakkaiset, jotain on tapahtunut menneisyydessä ja lopputulema on tulevaisuudessa.
jotain halutaan tapahtuvan tulevaisuudessa ja sen niin kuin se alku pitää olla siellä menneisyydessä. Ja nyt tämä intersynkronismi tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että inter itse asiassa tarkoittaa in on sisässä, ter on terra eli maassa. Eli jollain tavalla tämä maa, vetovoima, ihmisten kokemukset kollektiivina vetää puoleensa tietynlaista tapahtumaa koko ajan. Ja siinä samassa syklissä mennään monia kierroksia, monia rinnakkaistodellisuuksia, monia näitä 27 vuoden pyörähdyksiä. Ja kun siellä tarpeeksi tulee samankaltaisuutta tässä 27 vuoden syklissä, niin voi ajatella, että okei, se avautuu myös sitten tähän hetkeen. Mitä tapahtuu on kausinkäyrän mukaista mahdollisesti. Eli kausinkäyrällehän voi laittaa kaikenlaisia asioita. Ja kausinkäyrässä noin 80% on samaa ja sitten siellä molemmissa puolissa vähemmän tai enemmän oli muistaakseni jotain 10-15% ja sitten vielä se kaikista pienin on joku pari prosenttia. Eli kausinkäyrä muodostaa tällaisen, siis sanotaan, että muodostaa tällaisen niin kuin kokonaisuuden, mihin voidaan laittaa kaikenlaista, vaikka nyt ihmisten pituuksia. Suurin osa, 80% ihmisistä, on samanmittaisia. Sitten on olemassa tämä 2%, jotka on tosi pitkiä tai sitten tosi lyhyitä. Siihen voi mennä mikä tahansa, mitä tutkitaan. Mutta ideana se, että massat on 80% ja sitten siellä ääripäissä on ne muutamat, jotka tavallaan sitten täydentää sitä suurta massaa. Milloin? Tähän mä oon nyt luonut taas tällaisen oman Johannan suoran. Eli kun kausi on käyrä, niin Johanna on suora ja tämä tarkoittaa tällaista tapahtumakenttää. Eli ajattelin, että kun tullaan kentälle, tapahtumakentälle, on vähän sama asia, kun tultaisiin vaikka jalkapallokentälle. Tulet jonnekin tilaan, jossa sulla on se koko pelialue heti käytettävissä. Se, tuleeko se pallo sulle heti siinä, kun sä menet sinne, on sitten taas toinen juttu. Voi olla, että se tulee heti, tai se tulee siinä keskikohdassa, tai se tulee siinä lopussa, kun sä kävelet sen tapahtumakentän läpi. Ja nyt tämä tapahtumakenttä on näköjään jotain vuosi ennen, vuosi jälkeen suurin piirtein tämän eksaktin tapahtuman. Ja sen takia näitä tapahtumia, joita mä sitten tässä kerron ja nyt tässä luennossa tavallaan näitä sopimuksia, niin siellä on se tietty päivämäärä, milloin se aktivoituu, mutta se voi aktivoitua jo ennen tai jälkeen ja juurikin tämän vuoden. Eli siellä on se keskikohta vuotta ennen, vuoden jälkeen. Ja siinä mielessä siinä on sit samankaltaisuutta tämän tapahtumakentän, jonkun jalkapallokentän kanssa, että kun se on kohdattavissa, niin se on koko ajan kohdattavissa. Ja tämä oikeastaan tulee siitä, että nyt kun mä oon tutkinut tätä, niin mä oon katsonut tätä suhteessa yhteen koordinaatistoon. Mutta voisi olla, että jos mä olisin tehnyt toisenlaisen koordinaatiston, niin nämä päivämäärät, jotka tässä on, voisivat olla esimerkiksi vaikka 3 kuukautta tai 4 kuukautta vaihdella se aika, mutta ei puolta vuotta kuitenkaan kauemmin. Ja koska näitä koordinaatistoja voisi olla, tai niitä on lukematon määrä, niin
nytten tämä, mikä siellä sitten tapahtuu, niin on tietyllä tavalla keskiarvo tässä koordinaatistossa. Sitten se voi tapahtua ihan missä kohdassa tahansa, ja siksi siihen täytyy ottaa tällainen aikajakso, joku marginaali, missä se tapahtuu. Ja sitten näköjään tämä taisi jäädä joo, nyt. Eli saturaatiopiste tarkoittaa sitä, että milloin on tarpeeksi dataa. Nyt jos me mennään jonnekin vaikka 1000-luvulle tai ennenkin 1000-lukua, niin tämä tämmöinen järjestelmä, minkä mä tähän nyt olen luonut, niin on oikeastaan aika turha, koska täällä jo ensimmäisenä luki faktatiedon uudelleenjärjestelyä. Jos ei sulla ole tietoa, niin sä et voi sitä millään tavalla järjestää tietenkään. Ja sen takia tämmöinen saturaatiopiste, että kun tehdään jonkunlaista tutkimusta, niin saturaatiopiste tarkoittaa sitä, että onpa sulla 10 tapausta, 50 tai 100, niin missä kohtaa se muutos ei ole enää suuren suuri. Eli se on tullut tämmöiseen saturaatioon, eli vaikka nyt jos ajattelisi, että 10 tapahtumaa kertoo 90% sen, mitä kertoisi 100 tapahtumaa, niin ei oikeastaan ole järkeä laittaa ja käyttää aikaa siihen, että sä etsisit lisää ja lisää niitä tapahtumia, koska se ei sitä lopputulemaa niin hirveästi muuta. Ja nyt nämä sopimukset, jotka mä tähän on ottanut, nämä on sellaisia, voisiko sanoa, Wikipedian tietenkin määräämiä, mutta myös sellaisia, mistä on sitten jonkunlaista tietoa aika paljon enkuksi, mutta myös suomeksi, että mitä siellä sopimuksissa on sitten tehty. Et tässä tämä tämänkertainen luento. Ja nyt sitten mä näytän teille, että mistä on kysymys. Eli yksinkertaisuudessaan mä oon nyt laittanut tämän aikajanan, eli tämän Suomen historian aikajanalla, joka alkaa täältä heinäkuusta 2023. Ja nyt mä itse asiassa teen tähän tämän punaisen tämän täplän, niin pääsen sitten näyttää vähän helpommin. Eli tämä alkaa täältä 7.23 tarkoittaa heinäkuu 23. Ja tässä on aina sitten tämä pampula on 1 kuukausi. Eli tuossa on 8, 9, 10, 11, 12. Eli alapuolella on nämä parilliset ja yläpuolella on sitten parittomat kuukaudet. Ja en ole ottanut näitä sopimuksia muuta kuin kuukausitasolla. Eli tarkoittaa, miten tässä nyt sitten luetaan, on niin, että täällä on tämä lineaarinen aika, eli juurikin tämä kronologinen ja suoraviivainen aika. Ja nyt kun me eletään toukokuun loppua 24, niin tuossa on 1, 3, 5 ja sitten tässä alkaa kesäkuu 24. Eli me nyt tällä hetkellä ollaan jossain tuossa kohdassa. Ja sitten mä oon laittanut näitä sopimuksia ihan yksinkertaisesti niin, että mikä se sopimus on ja milloin se on oikeasti tapahtunut. Eli tämä 1 kautta 1969 tarkoittaa tammikuuta 69 on tehty Wienin yleissopimus. Ja mä käyn nämä tässä nyt sitten kaikki läpi hyvin pintapuolisesti, että jos haluat itse tutkia lisää, niin siitä vaan. Ja ideana tässä on se, että nyt kun näitä katsoo ja nämä on järjestelty tällä tavalla uudestaan tähän sykliseen aikaan, niin sieltä nousee jotain.
Tästä te huomaatte seuraavassa slaidissa, että minkä takia mä oon juurikin valinnut tämän aikajakson. Vähän ennen tätä hetkeä, mutta myös sitten tämän hetken jälkeen. Eli ihan ensimmäisenä tämä Wienin yleissopimus, joka on siis palautunut heinäkuussa viime vuonna, mutta joka on siinä vuoden marginaalilla vieläkin niin kuin jollain tavalla tulossa sitten mahdollisesti tässä hetkessä, että maat sen tekee jonkun sopimuksen. Eli tässä on valtiosopimusten solmiminen, muuttaminen ja niiden tutkinta. Sitten Lontoon konferenssi 1800-luvulta, jossa päätettiin Kreikan kuningaskunnan perustamisesta. Siihen osallistuivat Britannia, Venäjän keisarikunta ja Ranskan keisarikunta. Allianssisopimus täällä seuraavana. Allianssi on valtioliitto tai aatteellinen, kaupallinen tai muu yhteenliittymä. Ja tässä oli osapuolina Ranska ja USA. Ja USA tuli, koska USA on itsenäistynyt 1776, niin tässä 1778 on Ranska ollut ensimmäinen valtio, joka on tunnustanut USAn valtioksi. Ja Britannia on halunnut rajoittaa USAn pääsyä markkinoille, niin kun Ranska ja USA on tehnyt tämmöisen yhteistyösopimuksen, niin siinä muun muassa kiellettiin kumpaakaan kansakuntaa tekemästä erillistä rauhaa Britannian kanssa, ja sitä pidettiin pysyvänä puolustussopimuksena. Sitten tulee tänne tämä Cobden-Chevalier-sopimus. Ison-Britannian ja Ranskan kanssa on nyt tehty vapaakauppa- ja alhainen tullisuojelusopimus. Ja tässä on minusta aika hauska tämä, että tässä Ranska ja Britannia ja sitten täällä Ranska ja USA. Ja vaikka tässä on mennyt 82 vuotta, eli 3 syklistä kierrosta, niin tässä siis 3 syklistä kierrosta, niin sitten tässä syklisessä ajassa onkin mennyt vain pari kuukautta. Ja tässä on sitten Ranska tehnyt sen sopimuksen Britannian kanssa. Ja nämä on niitä mielenkiintoisia juttuja just, että miten se sykli tuo esille semmoisia asioita, joita ei muuten ehkä sitten todellakaan huomaisi. Sitten tulee pitkäperjantain sopimus. Britannia ja Irlanti on allekirjoittanut sopimuksen, jossa sovittiin toimenpiteistä pysyvän rauhan saamiseksi Pohjois-Irlantiin. Ja se on ollut tuolla syksyllä 1996. Sitten 2G1-vaatimusta, Kiinan ja Japanin välinen sopimus. Japani halusi kasvattaa valtaansa epäoikeudenmukaisella sopimuksella ja kaikenlaisia vaatimuksia, rautateitä, kaivoksia, rannikoita, japanilaiset Kiinan keskushallintoon, poliisiuskontoon, tämmöisiä. Ja nythän tässä on mielenkiintoista, että kun Japani on pakottanut Kiinan tekemään näitä sopimuksia, niin nyt Kiina sitten taas on tavallaan hakemassa sitä revanssia tässä kohdassa 27 vuoden jälkeen. Sitten täällä on Strömstadin rauha 1700-luvulla. En ole laittanut siihen nuolta, koska en löytänyt Wikipediasta siihen minkäänmoista kuukautta, pelkästään vaan tuon vuoden. Täällä sanotaan Ruotsin ja Tanskan-Norja-maiden raja. Eli silloin Tanska-Norja on ollut yhteinen maa. Ruotsi teki myönnytyksiä ja luopui joistakin alueistaan, koska sotaa pelännyt Ruotsin kuningas Fredrik I ei halunnut aiheuttaa suurta riitaa. Sitten tulee Pariisin rauha vuodelta 1259.
Ja siinä Ranska ja Britannia on tehnyt rauhansopimuksen, joka päätti lyhyesti vuosisadan kestäneen konfliktin Kapetskin ja Plantagenet-dynastioiden välillä. Ja tässä nyt, jos muistat, niin tässä ei taas hirveän montaa kuukautta ole, kun on näitä Ranska-Britannia-sopimuksia tehty. Sitten tulee tämä kemiallisten aseiden kieltosopimus. Se oli tämmöinen yleissopimus, siitä ei ole sen kummallisempaa juttua, mutta sitten tulee tuolla Lontoon sopimus. Se on tehty puolueettoman Italian sekä ympärysvaltoihin kuuluneiden Ranskan, Iso-Britannian ja Venäjän välillä. Se on ollut salainen sopimus, jolla varmistettiin Italian liittyminen sotaan. Sopimuksessa Italialle luvattiin Itävalta-Unkariin kuuluneita alueita, mikäli se liittyisi sotaan kuukauden kuluessa sopimuksen allekirjoittamisesta. Ja musta on aika hauska, koska tämä on tuolla ensimmäisen maailmansodan aikana, että Italia on vaihtanut puolta, mutta sodan aikana ensin Saksan kanssa liitossa ja sitten kun tuli selväksi, että Saksa hävää, niin sitten Suomi vaihtoikin puolta. Niin voi tehdä sopimuksia, mutta kun huomaa tässä, niin nämä sopimukset oikeastaan ole minkä arvoisia, koska voidaan tehdä salaisia sopimuksia ja sitten tehdä uusia sopimuksia ja sitten lähtee ja sanoo vaan, että en mä enää tota sopimusta nyt sit noudata. Aika käsittöntä, mutta näin se näyttää vaan olevan. No, sitten tulee Konstantinopolin rauha, eli täällä 1500-luvulta. Ja siellä tämä rauha siis päätti Ottomanien eli Turkin ja Safavidien eli Iranin sodan. Sitten Amsterdamin sopimus on Euroopan unionin perussopimus, EU-kansalaisuutta ja perusoikeuksia on sitten tässä 7 vuodelta. Sitten tulee taas tämä miinakieltosopimus, siihen kuuluu paljon valtioita. Ja sitten täällä on USA-Meksikon rajasopimus, joka siis on palautumassa tässä kohdassa, eli 1.3. toukokuussa 2025, eli vuoden päästä suurin piirtein, ja joka toki voi olla jo nytkin aktiivinen. Ja sitten Rysvikin rauha 1697. Täällä on Ranska ja Augsburgin liitto, johon kuului Alankomaat, Britannia, Pyhä saksalais-roomalainen keisarikunta, Espanja, Ruotsi ja Skotlanti. Ja tässä Ludwig joutui tunnustamaan Wilhelm Oranialaisen Englannin kuninkaaksi ja luopumaan maa-alueistaan Reinin itäpuolella. Ja tässä nyt jos katsoo tätä Lontoon sopimusta, mikä liittyy rajoihin ja sitten myös tietenkin tämä Rysvikin rauha, niin tässä on 218 vuotta. Eli tästä tänne on 218 vuotta kronologisessa lineaarisessa ajassa, mutta tässä sitten niin kuin syklisessä ajassa on vuoden päivä. Eli tuosta tulisi 2, 4, 6, 8, 10, kymmenkunta kuukautta. Ja nehän on sitten tietenkin tosi lähellä toisiaan, menee siihen vuoden marginaaliin. Muutoin 200 vuotta syklisessä ajassa vajaa vuosi. Sitten tulee Varsovan sopimus, eli täältä 70. Länsi-Saksan ja Puolan kanssa sovittu rajasopimus. Ja nyt jos sit muistat, että ensimmäinen ja toinen maailmansotahan tässä on menossa,
Ja ensinnäkin ensimmäinen maailmansota on alkanut heinäkuussa 1914 ja se on palautunut tässä 10 kautta 23, eli jossain tuossa kohdassa suurin piirtein on ensimmäistä maailmansotaa. Toinen maailmansota on alkanut syyskuussa 1939 ja se sitten palautui kesäkuussa 2021 ja Putin hyökkäsi siitä puolen vuoden päästä niin tonne, tonne reilu 8 kuukautta, eli helmikuussa 22 Ukrainaan. Eli nyt tämä Ukrainan sota on tässä sekä edustamassa ensimmäistä, mutta myös toista maailmansotaa. Ja siellä siis pohjalla on nämä kaksi sotaa. Sitten täällä tulee seuraavaksi Viinin liitto, eli tuolla 1725 yhteistoimintasopimus Espanjan ja Itävallan välillä. Tavoitteena oli toimia Ranskaa ja Iso-Britanniaa vastaan. Liittoon liittyivät Puola, Saksa, Venäjä ja Ruotsi. Ja Viinin liittoa vastaan solmittiin samana vuonna Hannoverin liitto, joka sitten on tuolla. Ison-Britannian, Ranskan ja Preussin kesken. Ruotsi liittyi Hannoverin liittoon 1726, kun taas Preussi erosi siitä. Näette sitten tässäkin, että okei, täällä on jo 1700-luvulla ollut näitä sopimuksia, että joo, me ollaan nyt tässä porukkana ja taistellaan noita vastaan. Ja siellä on sitten vaihdettu puolta. Samalla tavalla kuin Italia ja Suomi on vaihtanut nyt puolta. Ja sitten täällä on myös tähän Viinin liittoon, tai itse asiassa tähän Hannoverin liittoon. Viinin liiton ja Hannoverin liiton vastakohtaisuutta heikensivät vähitellen 1727-31 tehdyt valtioiden väliset järjestelyt. Viinin liitto menetti lopulta merkityksensä Bourbon-suvun eri haarojen tehtyä sovinnon 1730-luvun alussa. Semmoista. Sitten tulee täällä Kalmarin unioni tuolla 1397 Tanskan, Norjan ja Ruotsin valtakuntien muodostama personaaliunioni. Ja tässä personaaliunionissa jäsenvaltakunnat säilyttivät omat lakinsa ja valtaneuvostonsa, mutta niillä oli yhteinen hallitsija. Semmoista unionia. Sitten tuli Tilsitin sopimus 1800-luvulta, eli Ranskan Napoleon ja Venäjän tsaari Aleksanteri ensimmäisen välillä solmittu rauhanliittosopimus. Tämä nyt varmaan jokainen muistaa noista historian tunneista. Ainakin minä muistin. Sitten tulee täällä näitä, eli tämä 71 ei aseita merenpohjaan ja psykotrooppiset aineet yleissopimus, niin nämä on sitten kanssa tällaisia monen valtion tekemiä sopimuksia. Ja sitten tulee tämä Rooman perussääntö. Kansainvälinen rikostuomioistuin on hallitusten välinen järjestö ja kansainvälinen tuomioistuin, jolla on toimivalta nostaa syytteitä kansainvälisistä kansanmurharikoksista, rikoksista ihmisyyttä vastaan, sotarikoksista ja aggressiorikoksista. Kansainvälinen rikostuomioistuin eroaa kansainvälisestä tuomioistuimesta Yhdistyneiden kansakuntien elimestä, joka käsittelee valtioiden välisiä kiistoja. Ja sitten tähän liittyy 4 rikosta, jotka ei vanhene koskaan ja jotka ilmeisesti tämä kansainvälinen rikostuomioistuin voi sit aina vaan ottaa käsittelyyn: kansanmurha, rikokset ihmisyyttä vastaan, sotarikokset ja aggressiorikos. Ja sitten tämä rikostuomioistuin voi tutkia ja asettaa syytteeseen 4 kansainvälistä keskeistä rikosta vain tilanteessa, jossa valtiot eivät pysty tai halua siihen itse.
No, mitä sitten? USA ja Venäjä on allekirjoittanut ja sitten peruuttaneet allekirjoituksensa. Hmm. Et semmoista. Sitten voi tehdä niin. Vielä tuosta ensimmäisen, eli tässä kun oli tämä ensimmäinen maailmansota, se alkoi niistä Sarajevon laukauksista, jossa prinssi Ferdinand sitten kuoli. Ja nythän täällä Slovakiassa tätä pääministeriä ammuttiin. Ja kun mä katoin näiden kahden paikan, kaupungin välistä suhdetta, niin ne on niin kuin pystysuorassa hyvinkin siinä samalla pituuspiirillä. Niillä on 700 kilometriä väliä. Ja sitten taas, jos ajattelee tätä Moskovan Leningradin piiritystä, niin kuinka se menee sitten tuonne Kasan alueelle. Ja siellä kanssa on sama juttu, että siinä on niin kuin suurin piirtein siinä samassa pituuspiirillä nämä. Että sekin on sellaista mielenkiintoista, ja pituuspiirissähän tietenkin aika ja päivämäärä ja päivän vuorokauden rytmi on. Ei se ole missään leveyspiiri. No sitten tästä Hannoverin liitosta, joka nyt sitten on palautumassa täällä loppuvuodesta 2025. Iso-Britannia, Preussi ja Ranska ja Ruotsi. Ja juurikin Ruotsin liittyminen liittoon oli vastatoimi holstenilaisen puolueen sotapolitiikkaa vastaan. Preussi siirtyi 1726 Viinin liittoon, joka oli Hannoverin liiton vastapuoli, just mitä mä tästä nyt sit sanoin. No, mitä tästä niin kuin voi ajatella? No, täällä on jonkun sortin liittoumia, voidaan allekirjoittaa papereita ja sitten muita salaisia papereita, eikä pidetä niitä sopimuksia, ja voidaan sitten mennä niistä liitoista toisiin liittoihin, jos haluaa. Mm. No sitten seuraava on täällä tämä oikeastaan, mikä mua kiinnostaa paljon enemmän. Ja minkä takia mä ylipäätään otin nämä sopimukset tähän, oli se, että tässähän mä jo aika päiviä sitten katsoin, että okei, milloin on loppunut toinen maailmansota ja milloin on loppunut ensimmäinen maailmansota. Ja tästä syystä, kun multa on kysytty, että milloin tämä sota loppuu, niin mä oon sanonut, että ei tämä lopu ihan heti. Ja mä oon nähnyt sen 2 vuotta, että tämä vaan laajenee, laajenee, laajenee. Ja täällä sitten jatkosodan loppu tulee täällä 1.35, niin kuin heinäkuuta kesää 26, eli parin vuoden päästä. Ja sitten tässä on tämä toinen maailmansota ja ensimmäinen maailmansota. Vaikka näillä on 27 vuotta eroa, niin tässähän tarkoittaa 246, eli puoli vuotta. No, mitä sitten täällä on tapahtunut, minkälaisia sopimuksia on tehty? Niin täällä tämä ensimmäinen Fontainebleau sopimus, eli 1800-luvulta. Siellä on osapuolina ollut Ranska ja Espanja. Salainen sopimus, jonka mukaan maat hyökkäisivät Portugaliin ja jakaisivat sen 3 osaan. Suunnitelma ei kuitenkaan toteutunut sopimuksen mukaisesti. Espanjalle sopimus oli kuitenkin jatkossa epäedullinen, sillä sopimuksen mukaan Ranskan joukoilla oli vapaa läpikulku Espanjan läpi Portugaliin. Ranska käytti tätä Espanjan alistamiseen. Sitten 4 vallan sopimus täältä 70-luvulta. Toisin sanotaan, tämä on Berliinin sopimus. Eli 4 valtaa, Iso-Britannia, Neuvostoliitto, Ranska ja Yhdysvallat on Berliinissä, näiden suurlähettiläät on Berliinissä sopinut
Berliinin kansainvälisestä asemasta sekä Länsi-Berliinin ja Saksan liittotasavallan välisistä liikenneyhteyksistä. Tämä ei ollut rauhansopimus, mutta tässäkin näkee, että okei, on olemassa näitä valtioita, jotka voi mennä sopimaan jonkun toisen valtion asioista. Tämä on kyllä vähän kummallista, mutta näin näyttää vaan olevan. Sitten on Haagin sopimus, eli tuolta 1600-luvun lopusta. Ensimmäinen jakosopimus Englannin ja Ranskan välillä. Kuka perisi Espanjan valtaistuimen lapsettoman Kaarle toisen kuoltua? Sitten on Anglo-Belgian kauppa- ja merenkulkusopimus, osapuolina Britannia ja Irlanti, ja myös Belgia ja vapaakauppasopimus yksinkertaisesti. Sitten Bretton Woodsin järjestelmä oli kansainvälisen talouden hallintajärjestelmä, jonka tarkoituksena oli vakauttaa maailmantaloutta ja erityisesti valuuttakursseja. Eli tähän tulee jotenkin tällainen niin kuin kaupankäynti ja rahapolitiikka sitten. Sitten tulee Stolbovan rauha täältä 1600-luvulta. Siellä osapuolina on Ruotsi ja Venäjä. Rauhan neuvotteluissa välittäjänä toimivat kaksi valtuuskuntaa, englantilainen ja hollantilainen. Sitten tulee täältä taas 1600-luvulta, tuolla Karlovitsin rauha, Osmanien eli turkkilaisten ja Pyhän liigan välillä, joka käsittää Pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan, Puolan, Liettuan, Venetsian tasavallan, Venäjän keisarikunnan. Ja se lopetti 16 vuotta kestäneen suuren Turkin sodan. Tämä on melkoista luettavaa, koska valtiot on tehneet keskenään sopimuksia kuka minkäkin kanssa, niin kuin te tässä huomaatte. Ja sitten on tehty näitä rauhansopimuksia, mutta ei nämä kyllä hirveän niin kuin, vakuuta. Mietin tässä, kun tätä luentoa tein, että eikö voisi olla joku sellainen, että hei, että jos sä lähdet nyt tähän sopimukseen ja jos et sä sitä sit pidä, sä haluat siitä pois, niin sulle annetaan jonkunlainen sanktio siitä. Enkä mä tiedä, onko niitä, että niin paljon mä en ole näihin kyllä sit perehtynyt, mutta nämä nyt kuulostaa tosi oudolta. Sitten on tämmöinen Montrealin yleissopimus tuolta 90-luvun lopusta. Yleissopimus eräiden kansainvälistä ilmakuljetusta koskevien sääntöjen yhtenäistämisestä. Maailmanlaajuinen lainsäädännön yhtenäistäminen lentoliikenteessä tapahtuvien onnettomuuksien vahingonkorvauksia ja määritti rajat lentoyhtiöiden korvausvastuulle. No, tämä ei oikeastaan ehkä kuulu tähän, mutta otinpahan nyt senkin siihen. Sitten on Korfun julistus, loi pohjan Jugoslavian valtion perustamiselle ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Julistuksessa vaadittiin yhteisen Etelä-Slaavien valtion perustamista Serbien, Kroatian ja Slovenian liiton pohjalta. Ei kai sitä vieläkään ole oikein tehty. Sitten voi olla, että olisiko täällä nyt sitten se yksi valtio taas tulossa tänne maailmaan, kun on tämä niin kuin ensimmäisen ja toisen maailmansodan loppumeiningit. Sitten on tämmöinen ABM-sopimus Anti-Ballistic Missile, eli Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton aseiden riisuntasopimus, joka rajoitti ballistisien ohjusten torjuntaohjuksia. Ja sitten USA vetäytynyt tästä sopimuksesta joulukuussa 2001. Sitten Lansing-Ishii-sopimus, joka tulee tänne 1917. Tässä on sitten osapuolena ollut Yhdysvallat ja Japani.
Yhdysvallat tunnustanut, että Japanilla oli erityisintressejä Kiinan suhteen. Ja USA ja Japani, että kunnioitetaan Kiinan itsenäisyyttä, avoimen ovien politiikkaa kaupan suhteessa Kiinaan. Eli kyllä tähän tämä Aasian markkinat ja Kiinasysteemit kanssa tulee, mutta ei varmasti vielä. Sitten on Helgoland-Zanzibar-sopimus, eli tässä 1800-luvulta niin anglosaksalainen sopimus Saksan ja Britannian välillä jaettiin Afrikan maita. Silloin on vielä sanottu, että ota sä toi, niin mä otan sitten ton. Ja näin kun on menty ja tehty, niin en yhtään ihmettele, että tämmöiset asiat jää kollektiivimuistiin ja hampaankoloon. Ja sitten kun ne tulee uudestaan, niin sitten tämä meidän sukupolvi ja seuraavat sukupolvet saa kärsiä näistä asioista, niin kuin on saanut kärsiä. Sitten on Brest-Litovskin sopimus, eli täällä ensimmäisen maailmansodan ajoilta. Tässä on Ukrainan kansantasavalta ja keskusvallat, joihin kuuluu siis Saksa, Itävalta, Unkari, Ottomaanin valtakunta ja Bulgaria. Ukrainan osallistuminen ensimmäiseen maailmansotaan oli tämä sopimus ja sitten Ukrainan suvereniteetin tunnustaminen. Sopimus, joka seurasi aselepoa itärintamalla joulukuussa 17. Ja olisikohan tämä nyt mahdollisesti sitten sellainen kohta, missä Ukraina pääsee vihdoin ja viimein sitten sopimukseen tästä Venäjän hyökkäys. Ja koska se on täällä keväällä 27, niin tähänkin varmaan menee aika pitkä aika ennen kuin tämä sit toteutuu. Sitten tässä, eli YK on perustettu täällä, ja sitten tämä toinen maailmansota, kun on loppunut, niin siihen ihan samaan kohtaan menee tämä Bukarestin rauha, joka on Romanian ja keskusvaltojen välinen rauhansopimus, jolla Romania irtautui ensimmäistä maailmansodasta. Rauhansopimuksen osapuolina olivat Romanian ohella Saksa, Itävalta, Unkari, Bulgaria ja Osmanien valtakunta. Romania ei koskaan virallisesti ratifioinut sopimusta ja se raukesi kokonaan maailmansodan päätyttyä keskusvaltojen tappioon saman vuoden lopussa. Ja sitten tulee tuo Pariisin rauha. Siinä on Yhdysvallat ja Vietnamin tasavalta ollut osapuolina. Yhdysvallat sitoutui siinä vetämään joukkonsa pois Vietnamista. Eli nyt sitten kun tässä on tämä ensimmäinen maailmansota, toinen maailmansota, niin toki täällä on sitten menossa myös niin kuin Vietnamin sota. Ja mitäs täällä on muuta Pariisin rauhaan? Sopimukseen sisältyi aselepo, yhdysvaltalaisten sotavankien vapauttaminen ja sen joukkojen poistuminen Vietnamista 2 kuukauden kuluessa. Eli nyt sä näet niin kuin tässä sen, että kun täällä on se Vietnamin sodan loppu, tässä on toisen maailmansodan loppu ja täällä on sitten ensimmäisen maailmansodan loppu, niin tällä perusteella jo, että loppuuko sota tässä, niin valitettavasti kyllä mun mielestä se ei lopu. Ihmisten pitäisi herätä, tulla tietoiseksi, mutta se näyttää aika pahalta. Ja sitten epidemiat ja sodat, kun ne liittyy yhteen, niin tämä on aika kauheata, että jos ei sitten niin kuin sota, niin sitten on erilaista epidemiaa. Ja tämän mun näiden videoiden tarkoituksena ei todellakaan ole mitenkään pelotella ihmistä, vaan enemmänkin niin, että tulla tietoiseksi siitä, mitä siellä rinnakkaistodellisuudessa tapahtuu. Koska ajattelen, että se on ainut tapa olla jollain tavalla hereillä, käydä läpi sitä omaa
henkilökohtaista elämää, perhesykliä, kaikkia asioita, mitkä epigeneettisesti sitten jatkuu sukupolvelta toiselle, ettei meidän tarvitsisi enää kohdata näitä asioita. Koska nyt kun mä oon tutkinut tätä lineaarisen ja syklisen ajan tämmöistä, voisiko sanoa, ristiriitaa tai mitä tulee tulevaisuudessa, ja siitä on yhden videonkin tehnyt, niin itse asiassa tulevaisuus on sekä määritelty että määrittelemätön, riippuen siitä, kuinka tietoisesti sä ymmärrät, että kaikki, mitä sä tässä hetkessä kohtaat sun elämässä, arkielämässä, niin on jollain tavalla sielun tarkoitus puhdistaa itse itseään. Ja sen takia kaikki se, mitä me kohdataan kollektiivitasolla tässä hetkessä, on kollektiivisielun tarve puhdistaa itse itsensä. Ja siihen tarvitaan tervettä mieltä, joka pystyy jäsentelemään erilaisia kokemuksia ja tuntemuksia. Ja tämä on yksi minun tapani auttaa ihmistä, että ymmärtäisi, missä mennään kollektiivissa. Ja toki sitten, kun teen tulkintoja, niin enemmän mennään sinne henkilökohtaiseen elämään ja sitten sinne yksityisiin kokemuksiin, suvun kokemuksiin, jotka kyllä voi toistua jopa niin, että sieltä jää yhden sukupolven, yksi sukupolvi tavallaan välistä ja sitten se seuraava sukupolvi joutuu kohtaamaan näitä haasteita. Ja niihin pitää ymmärtää, että mistä on kysymys. No sitten vielä näitä muutamia rauhoja täältä. Eli täältä tulee taas hetkinen, missäs mä olen? Raventhalin rauha, joo, täällä 1700-luvulta. Ruotsin ja Ranskan välinen erillisrauha. Tanska suostui lähes kaikkeen, mitä Ruotsi vaati. Ja sitten nämä viimeiset Geneven sopimukset, joukkosodassa haavoittuneiden sotavankien ja siviiliväestön kohtelua sääteleviä kansainvälisiä sopimuksia. Sitä on täydennetty ja laajennettu uusilla sopimuksilla vuosina 1906, 29 ja 49. Toisen maailmansodan jälkeen sopimukset koottiin 4 yleissopimukseksi. Että tällaista on nyt sitten tulossa. Ja kun mä vielä halusin katsoa sen sillä tavalla kokonaisuutena, että ketkä siellä nyt niitä sopimuksia on allekirjoitellut, niin Ranska, eli täällä ylhäällä on nyt nämä maat, ja sitten täällä on nämä sopimukset, ja jos se on punaisella, niin se on tämmöinen yleissopimus, en ole laittanut siihen maita. Ja sitten täällä sivussa on nämä maat, jotka nyt saattaa olla, että tästä ei ihan kaikkia nämä, eli tämä FR on Ranska ja UK on Englanti. Ja siitä sitten voi huomata, että Ranska on ollut 10 sopimuksessa osallisena, kuin myös enkut. Sitten täällä Saksa 8, Ruotsi 5 ja sitten Venäjän Neuvostoliitto on ollut 7 ja nämä loput on ollut aika tässä sitten USA on ollut 6. Ja tämä nyt on tietenkin siitä, että kun Ranska ja Englanti on vanhoja valtioita, niin tokihan ne on ollut sitten monessa mukana. Ja Suomea ei ole missään, koska Suomi on kuulunut joko Venäjälle tai tuonne Ranskalle. Ja tässä ei ole sitten noita ensimmäistä toista maailmansotaa. Ja tietenkään sitä jatkosodan päätöstä, mikä on Suomi tehnyt Venäjän kanssa. Mutta näin niin kuin katsoo, niin
mitä voi ajatella, että mitä tässä seuraavan 5 vuoden tai 4 vuoden aikana tulee tapahtuu, niin tässä nämä neuvottelijat sit on. Joo, sitten muitakin sopimuksia tässä oli, joita en nyt sitten ottanut tähän. Mielenkiintoista oli tämmöinen aito, alkuperäinen ja puhdas. Se oli patenttisopimuksia. Jenkit oli tehnyt paljon alkuperäiskansojen kanssa sopimuksia ja sitten oli tällaista luonnon, vesistön, eläinten suojelun sopimuksia esimerkiksi. Ja nämä kaikki oli sitten tästä 2026 lähtien olevia lakeja, siis jotka palautuu 2026. Ja tämän aamun tuolla Yle Aamussa oli itse asiassa saamelaislaista, että minkä takia sitä nyt ei ole saatu tehtyä, vaikka se on ollut 4 hallituksen käsittelyssä, niin voi olla, että sekin nyt tulee sitten täällä 26. Ja yleismaailmallisia teemoja, mitä on tässä ollut, on se, että kun globalisaatio on vallannut maailmaa, eli on viety tuotantoa niin sanotusti kehittyneistä maista näihin halpoihin maihin, ja siellä nyt sitten onkin opittu tekemään asioita, esimerkiksi Taiwanissa näitä puolijohteita, kun jenkit on vienyt sit tietoa Taiwaniin ja sitten ne onkin keksinyt, hei, että mehän voidaan itse tehdä näitä ja jalostaa sitä materiaalia niin kuin myyntiin, joka on tietenkin paljon parempi juttu kuin että sä annat raaka-ainetta, myyt raaka-ainetta jollekin valtiolle, kuin että sä sitten jalostaisit sen valmiiksi tuotteiksi, saisit työpaikkoja maahan ja sitten myös myytyä sitä valmista jalostettua tuotetta kalliimmalla. Niin tämmöinen, että ei voi oikeastaan luottaa siihen enää, että valtiot jotenkin tekee yhteistyötä ja näitä kauppasopimuksia keskenään, koska selkeästi niistä pääsee aika helposti eroon ja tehdä sitten toisen kanssa. Sitten toinen teema on tämmöinen pienen ja suuren teema, eli vaikka taiteessa tai missä muussa tahansa, niin pieni meinaa nyt jäädä todellakin sen suuren alle ja joutuu jotenkin lopettamaan työn tai on niin ahtaassa paikassa, että ei kertakaikkisesti pysty toteuttamaan itteensä. Ja tässäkin ehkä tulee tämmöinen omavaraisuus niin kuin, esille, että sä et voi oikein niin kuin luottaa siihen, että joku vaikka lupaa, niin onko se sitten miten kauan, koska ei tiedä. Okei, mutta tässä tämän hetkinen tilanne ja meikäläisen mielenkiinnon kohde. Jos sulla on jotain, mistä sä haluaisit ehkä kuulla, mitä syklinen aika tuo, niin ota yhteyttä, kirjoita vähän arvostelua, mitä sä tykkäsit tästä, mutta toki myös se, että jos sua kiinnostaa tulkinta tai homeopaattinen hoito, että pääset jotenkin omaa itseäsi kautta sukuasi käsittelemään, niin toki mielelläni näitä tulkintoja ja hoitoja teen, että tässä nämä mun yhteystiedot on. Mutta joo, tämä nyt varmaan on tässä tällä kertaa. Toivottavasti jaksoit katsoa tarinat eteenpäin. Seuraavan kerran jotain muuta. En tiedä vielä mitä, mutta nähdään. Moi moi. Kaikkea hyvää.